Moi katsojat ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa minä Venni Härkönen esittelen teille mun tekemää taidetta ja kerron mun taideharrastuksesta. Olen taiteillut pienestä pitäen ja tehnyt myös näitä somevideoita, niin erittäin mielenkiintoista aloittaa näiden taidevideoiden tekeminen. Tuossa taustalla näkyy jo mun 2 maalausta, jotta on tehnyt akryyliväreillä, joten aloitetaan niiden tutkiminen. Tämä ensimmäinen maalaus on mun tekemä 2 mammutista, jotka tuossa käy taistelua. Ja tuossa näkyy mammuttiin hampaita ja muita. Taustalle on laittanut vähän eri värejä. Ja sitten tuommoista kohtaa, jossa on ikään kuin tähtiä tuossa vieressä. Mutta itse asiassa nuo mammutit on tässä se juttu, niin siksi en ole tuohon laittanut sen enempää. Ja tuossa näkyy myös mammutin karvoja, joita on siveltimellä tehnyt ja muuten. Ja sitten näkyy tuossa myös mammutin silmät ja tällä näkyy mammutin selkää ja jalat on tehnyt tuommoisilla mustilla väreillä. Mielenkiintoista oli tehdä niitä ja tuossa näkyy myös mun mustia tommosia kohtia tonne. Ne antaa vähän siihen tuommoista pintamaista kohtaa, että se ei ole niin kiiltokuvamainen. Ja sitten tuossa näkyy mun toinen maalaus, jossa on tuommoisia suomalaisia taloja. On tosiaan ajatellut tehdä Suomen tyylisiä maalauksia jatkossa enemmän. Ja sitten jättää nuo aiemmat maalaustyypit, kuten tuommoiset mammutit ja muut, ehkä erityyppiseksi. Mutta näistä myös on ihan hyödyllisiä näet, kun näihinkin voi lisätä sitten erilaisia kohteita, kissoja ja muita. Tuossa sitten näkyy alempana tuo mun kukkamaalaus. Sillä on tuollainen hymynaama ja sitten on värikkäitä näet kohdat täällä. Eli paljon maalauksessa pystyy käyttämään noita musta- ja valkoisen vaihteluita, tummusasteita ja muita hyödyksi. Ja tuossa on ihan tommonen puu, jossa on myös hymynaama. Tuo itse asiassa mun kehittämästä tuollaisesta tarinasta lähtöisin. Ja siitä voi jopa kirjan tai muuta sisältöä tehdä jatkossa. Tuossa näkyy mun maalaus Etaanasta ja tuossa taustalla näkyy sitten koirasta. Näet, on mun hahmoja näitä 3 maalausta tässä. Mutta sitten ehkä tämän hetkisiin aiheisiin. Eli tuossa on Suomen lippu mulla taustalla. Tosiaan ihan suomalaista taidetta on tekemässä. Ja sitten tuossa on tuollainen tonttu. Tykkään myös askarrella. Niin laitoin tuohon nuo tontut vähän itselle koristeeksi, kun ne oli nopea tuohon laittaa. Ja sitten näytän vähän tästä taustalta. Eli tässä näkyy mun tällainen kultakolikko. Tämä maalaus on vähän kesken, mutta ihan kultakolikko siinä on. Ja sitten näkyy myös mun vlogikanavan tällainen maalaus, vlogikanavan tällaisesta merkistä. Kirahvipaita-niminen vlogikanava ja tuossa on tuo paita tuolla kirahvilla päällä. Tuollainen kirahvi oli huoltoaseman pihalla, tommonen veistos, niin sitten otin siitä kuvan ja tein tuollaisen maalauksen myöhemmin. Ja itse tuo merkin tein sitten jo ihan puhelimella ja kuvanmuokkausohjelmalla, mutta ihan tällaisia maalauksia mulla tässä on. Jatketaan seuraaviin maalauksiin. Tähän väliin lisää näitä mun tonttuja ja muita. Tuossa näkyy 3 lisää tonttuja ja tuossa näkyy myös joulupukki, joulumuori ja joulupata. Tässä taas näkyy mun joutsen maalaus. Tää oli ihan mielenkiintoista tehdä myös. Ja tähän laitoin tommosen vedenvärisen taustavärin, mutta myös vähän tommosen harmaan, niin se rauhoittaa ton maalauksen. Ja tuo joutsen itsessään, niin on ihan tommonen rauhallinen lintu, kun se on paikallaan, mutta en itse menisi heittämään sitä kivellä tai muulla, että ne on aika ärhäköitä, mutta kumminkin. Tuossa näkyy ehkä tämänhetkinen toisiksi viimeisin meneillä oleva maalaus. Siinä on lampaita tuommoisella laitumella ja sitten on tuo vihreä väri, mutta laitoin tuohon vähän lisää tuota pintaa, kun siihen ei oikein mahtunut noita lampaita aiemmin.
tämmöisiä muokkauksia välillä tarvii tehdä maalauksiin, varsinkin mikäli ei ole pitkään maalannut. Ja sitten näytän ihan tuosta seuraavaksi mun tuon tämänhetkisen maalauksen ja sen suunnitelman. Siihen en ole vielä muita värejä lisännyt, mutta niin tässä on tää kultakolikko, niin sitten tässä on tää panssarivaunun maalauksen tää suunnitelma. Eli tuossa näkyy noita panssarivaunuja, tuollaista maalausta on tekemässä. Ja tuossa on jo piirtänyt lyijykynällä tuohon tuollaista panssarivaunujuttua. Ja sitten näkyy tuossa tuo mäki, on tehnyt viivan tuohon kynällä. Tuossa näkyy tuo yksi panssarivaunu on menossa tuon mäen päälle, niin ne lisää sitten tähän. Usein näissä maalauksissa menee aikaa, että keksii idean, mutta sitten kun keksii jonkun mitä maalata, niin sitten pystyy jatkamaan. Tämäkin maalaus oli ajatus tehdä jostain eri arktisilta alueilta tai muilta, niin nyt tähän tuleekin panssarivaunun maalaus. Ihan mielenkiintoista. Tässä näkyy ihan tämmönen mun piirustuslehti, että on ihan pienestä pitäen tykännyt myös näitä sota-aiheita tehdä, kun avasin tän, niin tuli tää vastaan. Ja sit kun tein pikkusena myös näitä sarjakuvia, niin sitten tuossakin tää hahmo oli aina usein tämmösiä. Ja sit tässä näkyy muita hahmoja. Mulla on näistäkin ihan ideoita, mitä näitä voi hyödyntää jatkossa. Ja tässä näkyy tämmösiä, kun alkaa jotain piirtää, niin sit siihen voi kehitellä myös tuommoista vähän hauskempaa tai rennompaa. Tuossa on alkanut piirtämään vesilasia, niin sitten onkin keksinyt siitä tommosen ukkelin tehdä. Ja tuossa on toinen. Ja sitten on muitakin juttuja. Ja kaupunkiaiheet on ollut myös mielenkiintoisia. Niin kuin se kaupunkimaalaus. Sitten ihan pienempänä tämmösiä vähän niin kuin sarjakuvalehtiä tai tämmösiä. Niin kuin näkyy, niin näissä on ihan sarjakuvia sisällä ja muuta. Tässä tää robottihahmo on tuolla ja sitten mulla on ollut värejä, joita mä oon käyttänyt, niin eri voimakkuuksia. Ja kalliimmat värit on semmosia, jotka on ollut tuossakin, näkyy tuommoista punaista väriä ja keltaista. Niin sitten tuossa taustalla näkyy tuo sininen väri noiden ruutujen välissä, niin se on tuommoista ohuempaa väriä. Ja sitten on tämmöisiä juttuja näihin kehitellyt. Tuossa on jotain tarinaa myös, on puhekuplia ja muuta. Ja sitten näkyy myös, että se meni piiloon se hahmo ja muuten. Näistä teen myös tälle kanavalle sisältöä. Ja sitten on muitakin ideoita, mitä teen. Mulla on myös animaatiokanavia. Niitä teen jossain vaiheessa ja on aloittelemassa uudestaan. Sitten mulla on ollut myös taidenäyttely ja tässä on siitä vieraskirja, mutta nimiä en ala tässä nyt näyttämään siitä, mutta ihan mielenkiintoista taidetta tehdä ja rentouttavaa puuhaa. Siinä oli mun tekemiä taideteoksia eri ikäkausilta, mutta tässä näkyy tuo mun joutsen maalaus ja oli ihan mielenkiintoista noita pikkasen näyttää jo tässä ensimmäisessä videossa. Käyn toki tulevissa videoissa niitä enemmän läpi. Ja sitten myös noita tarinoita hyödynnän tällä kanavalla. Ja mitä tuollaisia hahmoja ja muita mulla on, niin niistä teen myös. Ja tuossa tuo joutsen maalaus esimerkiksi, tuollaisesta yksittäisestäkin maalauksesta voi kehittää aina eteenpäin. Ja taidejuttua on ehkä Suomessa silleen menee tää Suomen taide, että ikävästi ei ole kovin laadukasta taidetta tällä hetkellä Suomessa tarjolla. Ne on enemmänkin tämmöisiä monikansallisia virtauksia ja muita. Mutta sitten vaikka tuollaiset joutsen maalaukset ja muut, ne on usein parisataa vuotta vanhoja. Et menee aika lailla semmoisen virran mukana nuo taidesuuntaukset. Ja omalta puolelta haluan tukea suomalaista taidetta itse maalaamalla ja esimerkiksi näillä somevideoilla myös tehostaa sitä. Niin
tulee paljon hyötyä Suomelle siitä, kun ei tule vieraita kulttuurivaikutteita niin paljon. Ja lisäksi kansa pysyy yhtenäisenä, kun kirjallisuus ja taide ja kulttuuri ja muu on yhtenäistä ja tukee kansaa. Ei Suomikaan ole mistään amerikkalaisuudesta lähdetty rakentamaan, vaan ihan kodista, uskonnosta ja isän maasta. Tästä tää on mun video. Kiitoksia videon katsomisesta ja laita tykkäys videoon, kommentoi mitä ajattelet ja kiitoksia videon katsomisesta.